Hei kaikki, minunkin puolestani tervetuloa Mediakasvatusfoorumiin 24. Olen Julia Alajärvi, erityisasiantuntija KAVin mediakasvatustiimissä. Toinen sellainen. Esittelen teille nyt lyhyesti ensimmäisen Medialukutaito Suomessa -katsauksen. Ja mikä parempi paikka esitellä ja julkaista tämä katsaus kuin Mediakasvatusfoorumi, kun ollaan täällä mediakasvattajien keskellä. Eli nyt on siis julkaistu ensimmäinen versio ja tämmöiset uudesta katsauksesta taitettu lopullinen versio julkaistaan elokuussa. Tätä ensimmäistä versiota, jota tässä esittelen, niin pääsee tarkastelemaan Medialukutaito Suomessa -sivuston ajankohtaista -osiossa. Mulla ei ole nyt QR-koodia tähän, mutta tosiaan medialukutaitosuomessa.fi, ja siellä ajankohtaista -osia, niin siellä on tänä aamuna julkaistu raportti. Ja tämä tulee kaikille tähän tilaisuuteen osallistuneille sähköpostitse ja myös vastaajille, jotka on vastanneet tähän kyselyyn, niin tänään iltapäivällä sähköpostitse myöskin tulee, että tätä pääsee sitten sitäkin kautta tarkastelemaan. Mutta katsotaan nyt ihan alkuun, että mistä ylipäänsä tässä tällaisessa katsauksessa on kyse. Medialukutaidon edistämisestä tulee AVMS-direktiivin mukaisesti kerätä tietoa EU-komissiolle 3 vuoden välein, ja seuraava tällainen raportti, joka sinne koostetaan, tulee ajanjaksolta 2023-2025. Tätä raportointia varten on nyt tosiaan kehitetty tällainen vuosittain toistettava kysely ja katsaus, joka palvelee samalla kansallisia tarpeita ja sitten mediakasvatuslinjausten toimeenpanoa. Me koetaan, että mediakasvatusta toteutetaan tosiaan Suomessa niin laajasti, niin monipuolisesti, poikkisektoriaalisesti tietoa on tarpeellista kerätä toimialalle suunnatun kyselyn avulla. Ja joten tällainen kysely kerättiin maalis-huhtikuussa. Kyselyyn vastasi 53 henkilöä 46 eri organisaatiosta. Ja mä haluan tässä kohtaa kiittää kaikkia vastauksista. Ne on todella olleet arvokkaita. Ja tämä julkaisu, tämä katsaus on nyt pilottihanke, jota me kehitetään sit palautteen perusteella seuraavia vuosia varten. Ja tavoitteena on, että kaikki vuonna 23 vastanneet, te tulette saamaan ne tämän vuoden vastaukset jatkossakin sitten, että pystytte täydentämään sitten helposti omaa seuraavaa kyselyä. Ja tätä ensimmäistä raporttia saa kommentoida 7.6. eli ensi viikon perjantaihin asti. Ja tosiaan sitten elokuussa 2024 julkaistaan sitten se lopullinen versio. No tässä nyt näkyy tämä katsauksen sisällys. Mä käyn hyvin tiiviisti läpi päätulokset, niin saatte kokonaiskuvaa ja vähän jo ensimmäisiä päätuloksia. Ja pieni varoituksen sana, että tässä on tämmöisiä pieniä graafeja tulossa muutamia, niin niitä meillä ei ole tässä aikaa jäädä analysoimaan, mutta mä toivon, että tämä toimii semmoisena tiiserinä sitten, että päädytte sinne itse katsaukseenkin pariin, joko nyt tässä kommentointivaiheessa tai sitten sillä elokuun alkupuolella, kun sitten saatte sen lopullisen version. Ja koska tämä katsaus julkaistaan aika viiveellä, varsinkin tämä ensimmäinen katsaus, niin me ollaan alkuun kerätty tämmöinen mediamaisemaa, eli uutisia keskustelun aiheita vuoden 2023 varrelta, tavallaan kontekstiksi ja sitten virittäytymiseksi sinne menneeseen vuoteen. No, seuraavaksi, kun tämä katsaus lähtee kunnolla liikkeelle, niin tässä tarkastellaan, ketkä eri toimijat vastasivat tähän kyselyyn, mitä he kertovat omasta mediakasvatuksen edistämisestään. Kyselyssä selvisi esimerkiksi se, että mediakasvatustoiminta hajantui usealle eri toimialalle, ja meillä on aika paljonkin jo kokeneita mediakasvatuksen tekijöitä. Siellä on sellainen graafi mediakasvatuksen aikajänteestä myöskin, että kuinka paljon kukakin on tehnyt, kuinka kauan. Lisäksi selvisi, että lähes puolet vastaajista kertoo edistämänsä mediakasvatusta säännöllisesti muiden tehtävien rinnalla, kun taas noin 40% vastaajien organisaatioista teki mediakasvatusta joko pääasiallisesti tai sitten heillä oli mediakasvatusta pääasiallisesti tekeviä työntekijöitä. Ja puolet toimijoista kertoi toteuttavansa mediakasvatusta 1-4 henkilötyövuoden verran, kun taas 35% arvioi, että siihen resurssoitiin alle 1 henkilötyövuoden verran. Ja sitten kun tarkastellaan mediakasvatustoiminnan kohderyhmiä, niin nuoret erottu jonkin verran ammattilaisista ja sellaisiksi aikovista sekä lapsista ja aikuisista
sellaisiksi aikuvista ja lapsista ja aikuisista. Eli aika tämän, niin kuin sen tyyppistä niin kuin tietoa, mitä meillä on jo ehkä aikaisemmin ollutkin. Että tämä tuki sitä. No, tähän katsaukseen on kerätty kattava esittely eri toimijoista jaoteltuna toimialojen mukaan. Ja tämä ei ollut ihan yksinkertainen tehtävä, miten tämä tehdään, mutta tämä nyt toimii ainakin ihan hyvänä alkuna mun mielestä, ja pääsette tätäkin osiota sitten kommentoimaan. Tässä ei ole vaan nyt niitä, ketkä on vastanneet tähän kyselyyn, vaan tähän on otettu sitten niin kuin muitakin niin kuin sen tiedon perusteella, mitä meillä on esimerkiksi Medialukutaito Suomesta linjausten perusteella sitä tietoa jo kerätty aikaisempienkin kyselyjen ja meidän toiminnan kautta saatu tietoa. Ja jokaisen toimialan kohdalla on annettu esimerkkejä toimijoista sekä siitä mediakasvatustoiminnasta, jota on tehty viime vuoden aikana. Tämä on nyt se pisin osio tässä katsauksessa. Kyselyssä kysyttiin myös mediakasvatushankkeista, niistä erillishankkeista, lyhyemmistä, joita ilmoitettiin yhteensä 35 kappaletta ja 17 eri toimijaa niitä ilmoitti. Näistä tämän kyselyn perusteella pystyttiin laskemaan, että keskimäärin yhden hankkeen kesto oli vajaat 23 kuukautta ja julkista rahaa vastaajat ilmoitti noin 3,1 miljoonan euron edestä. Mitä näissä hankkeissa, mitä oli saatu sitä rahaa, ja nämä hankkeet oli käynnissä vuoden 2023 vuoden aikana. Ne toki voi jakautua useammalle vuodelle, mutta tämmöisestä niin kuin potista suurin piirtein näille noin 23 keskimäärin jakautuvalle kuukaudelle. Totta kai siellä on paljon lyhyempiä hankkeita, mutta siellä on myöskin pidempiä, kun tuo 23 oli vaikka reilun kolmen vuodenkin hankkeita. Tämän lisäksi katsauksessa on huomioitu kunnissa etenkin vuonna 2023 käynnissä olleet digitaalisen osaamisen kuvaukseen liittyvät kehittämishankkeet, jotka liittyy nyt jo päättyneeseen uudet lukutaidot-ohjelmaan. Niitä ei ollut tässä hankekyselyssä erikseen listattuna, mutta toki ne on mainittu, se oli valtava iso panostus medialukutaitoon myös. No, kyselyosallistujilta kysyttiin yleisemmällä tasolla rahoituksesta sekä myös rahoituksen lähteistä ja rahoituslähteiden määrästä. Ja valtaosa vastaajista sai rahoitusta mediakasvatuksen toteuttamiseen yhdestä rahoituslähteestä, ja tavallisesti se rahoitus oli osa sitä toimijan perustoimintaa ja rahoitusta. Ja mediakasvatuksen erityisavustuksia jaettiin viime vuonna 4 konsortiohankkeelle, yhteensä 250 000 euroa. Ja sitten tässä nyt se mittakaava, että digitaalisen osaamisen kuvausten kehittämishankkeita on rahoitettu yhteensä noin 10 miljoonalla eurolla, mutta tämä koskee toki sitten useampaa vuotta, että ne hankkeet on vielä tällä hetkelläkin käynnissä. Mutta tämä oli tosiaan sitten se iso panostus. No, seuraavassa osiossa kerrotaan, millaisia kansallisia linjauksia ja toimenpideohjelmia Suomessa on parhaillaan. Tätä nyt se AVMS-direktiivikin meitä pyytää raportoimaan, niin se on nyt sitten tähänkin raportoitu. Ja sitten kyselyssä vastaajat sai ilmoittaa omia julkaisuja, mitä vuoden 2023 aikana on tehty. Ja osa näistä tiedoista julkaistiin just tässä osiossa, ja osa näistä tiedoista, mitä sitten kyselyn vastaajat antoi, niin on hyödynnetty muualla tässä katsauksessa. Ja julkaisut löytyy myös Medialukutaito Suomessa sivuston kautta, ja siellä on toki muitakin enemmän, ja siellä on uudempia, vanhempia. Ja tuolta sivustolta löytyy lomake, jonka kautta julkaisuja voi sinne laittaa ilmoittaa ympäri vuodet. Jos nyt tuli mieleen, että hei, onkohan ilmoittanut tai en ottanut osaa tähän kyselyyn, mutta voitaisiin ilmoittaa, niin tähän voi siis laittaa sekä tästä, sinne voi laittaa monenlaista toiminnasta sitten tietoja tuonne meidän sivuston kautta. Ja sitten lopuksi vastaajilta kysyttiin vielä koulutustilaisuuksista, avoimista tilaisuuksista, muista tapahtumista, ja tähän me saatiin 43 vastaajalta vastauksia. Mediakasvatusaiheisia tilaisuuksia ja tapahtumia kirjattiin kyselyyn yhteensä yli 2000. Ne ei olleet siis mitään yksittäisiä tapahtumakirjauksia sikäli, vaan vastaajat sai ilmoittaa, että he ovat näin ja näin monta tilaisuutta ilmoittaneet ja kuinka paljon siinä on ollut ihmisiä mukana. Lisäksi tässä osiossa on listattu tunnetuimpia mediakasvatusta edistäviä teemaviikkoja. Ja niitäkin, jos koette, että ne on jäänyt, sieltä on jäänyt jotain tärkeää pois, niin niitä voi ilmoittaa ympäri vuoden
tuolta meidän sivuston kautta tai sitten tätä raporttia varten 7.6. asti. Ja aivan katsauksen lopuksi sieltä löytyy vielä lyhyt yhteenveto ja jälkisanat sekä tärkeä listaus kaikista kyselyyn vastaajista. Ja tosiaan kommentointiaikaa on reilu viikon verran ja kaikki kommentit, korjausehdotukset on tervetulleita, etenkin kun nyt tämä katsaus julkaistaan ensimmäisen kerran, tämä pilotoidaan ja tämä on meidän kaikkien yhteinen ala ja yhteinen asia, niin tässä on nyt hyvä hetki vielä vaikuttaa. Osa näistä kommenteista pystytään huomioidaan jo tässä lopullisessa versiossa, joka julkaistaan elokuussa ja osaa sitten hyödynnetään ensi vuoden kyselyssä ja raportissa. Ja tosiaan siellä helmi-maaliskuussa se seuraava kysely sitten tulee, ja jotka nyt kyselyyn jo ottaneet osaa, niin heille sitten vähän on helpotusta. Mutta toivon, että kaikki jatkossa löydätte aikaa, me muistutetaan, kannustetaan teitä. Ja tosiaan kiitos jo tässä vaiheessa, jotka olette ottaneet osaa kyselyyn tai nyt aiotte kommentoida tai vielä auttaa meitä.